Oi voi. Kyllä maittaa. Siellä mennään. Hei vaan. Mikrofonini ei toiminut. Tulee sitten tällainen voiceoverina. Ja mehän ollaan tosiaan menossa nytten kohteelle, missä on 10 vuotta vanha huopakatto. Kaput. Asiakas soitti, että tulkaa äkkiä. Tätä pitää saada kuntoon, kun ei jaksa joka vuosi korjata 1,5 tonnilla. Mä sanoin, että me ei tulla. Tulkaapa seuraamaan. Nyt mennään sinne ja pistetään telineet pystyyn ja puretaan huopa pois. Laitetaan dieselhuopa tilalle ja konesaukatto siihen päälle, niin kyllä kestää. Siihen uusi pellikatto. Vaihdetaan vanha huopa pois ja tää siihen kunnon katto. Ei tää on ollut kuin 10 vuotta vanha, mutta eipä kestä. Ette huomannutkaan, kun kyhättiin telineet ja laitettiin yksi lape pohjille. Snaps kops. Huomenna tosta loput ja iltapäivästä sitten pääsee jo jalkaränne ja nää perteleen tuohon paikalleen. Hommat etenee. Tehdään tältä päivää niin pohjatyöt ja mahdollisesti jotain peltihommaa. Aamupäivä meni ajelussa, kun ei ollut makita settejä kaupoissa, niin piti ajella ympäriinsä. Mutta nyt ollaan selvitty työmaalle ja päästy niin sanotusti hommiin kunnon vehkeillä. Aamuraikas iloinen. Sufeet naamaria hommi. Ai. Ei huonompi keli aloittaa. Uutta viikkoa. Siihen päivästä jalkarännit ja ruveta levityshommiin. Ja päivä lähtee aina käyntiin niin käsin tehdyllä kartiolla. Siihen kartio kiinni ja sen jälkeen pääsee sitten mukaiseen pellin painoon. Voi meinaa pikkusen kovia. Häppeitä mahaa täynnä. Kyllä on taas niinku viimeisen päällä. Joonalla on ensimmäinen jännetupin tulehus tulos. Siitä pitäisi lassauttaa paikalle. Voitte olla hyvin varmoja, että istahtaa ekalla. Tsadam! Ihan kärkeä. Siinä olisi nyt kartiot ja hidasteet takana päin. Sit vaan suora linja tonne ja sit päästään toisella puolella hommiin. Evästauolle päästy. Tommonen kilo salaattinhaamariin. Niin jaksaa sitten painaa peltiikin. Siellä mennään. Vailla viimeistä riviä.
Kyllä maistuu. Ai. Höpö. Näin vaan. Yhtä vaakasaumaa vaille, niin valmis puoli. Joo. Ois vähän semmonen kutina versuksissa, että ois viimeinen pellityspäivä. Ollaan aika pitkiä päiviä Joonan kanssa painettu. Työmaalle selvitty taas jälleen ja täällä ois sitten sarkaa täällä toisella puolella. Siihen vähän asentelen peltiä siihen. On vielä ihan viimeisen päälle kelikin, vaikka sen piti vähän lauhtua, mutta ei oo vielä lauhtunut. Kyllä tässä saa vielä hyvillä mielin tehdä hommia. Ei oo vielä mitään hätää niin sanotusti. Näin se vaan aina. Pelti löytää paikkansa. Sitä vähän käskyttää. Hyvää huomenta. Perjantai ja katon viimeistelypäivä. Pieniä näperryksiä vaille valmis. Ai. Piippu valmis ja vielä tosta harjasauma ja päätylistot. Sitten on katto ready. Syöksyt sen jälkeen ja telineiden purku. Ai. Näytä tuplatykit. Saakeli. Kyllä tuli hyvä. Kyllä niinku tuli hyvä. On tehyn näköinen. Ja tossa on niinku... Ei kyllä ihan kuvasta saa ideaa, mutta tosta saa. Ai että. On hyvä. Ei se oo ollenkaan huonon näköinen. Vaikka ite sanonkin. Ite sanonkin. Kyllä on viimeisen päällä. Ja näin poistumme työmaalta. Siellä on yksi pirun jäykkä peltikahto taas. Ai. Ollaankin jo seuraavalla työmaalla. Tiedätkö ihan hattu kautta kypärä pois päästä ja kiittää kaikkia, jotka on ensimmäisen videon kattonut tänne asti. Ihan mahtava fiilis saada vihdoin tuokin homma käyntiin. Like and subscribe. Pistäkää paljon kommentteja ja palautetta. Mitä enemmän tulee kommentteja, sitä enemmän mä pukkaan teille kamaa tänne. Toki voi olla, että niitä ei niin veis tulee tänne. Ja ihan kunnolla. Ei mitään. Tässä ollaan kuvaamassa seuraavaa. Nähdään täällä kohta. Moro!